Jos menisit ajassa taaksepäin, lähtisitkö uudestaan? No nyt mun täytyy sanoa, että tähän mä sitten mitä mä voisin ajatella silloin, en mä oikein tiedä itsekin, mitä mä oikein ajattelin. Jos mulla on päiväunet, niin sitten on niinku hiljaa. Ja jos on syöntiaika, niin silloin syödään. Hei, tervetuloa Postlandille Alona TV:n pariin. Ja nyt mulla on vihdoista viimein täällä vieraana Supermassan Marko Savolainen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitoksia, kun tulit. Ollaan tätä yritetty moneen kertaan ja nyt vihdoin saatiin onnistua. Nyt vihdoista saatiin onnistua. Sä reissaat niin paljon nykyään, että sua niinku aikataulullisesti on vaikea saada kiinni. Ja meidän pitikin tuossa pari viikkoa sitten kuvata. Mutta sitten mä taisin olla kipeä viimeksi. Ja joo, ja mä olin taisin olla sittenkin. Sitä edellisenä, mutta nyt täällä ollaan ja päästään sitten keskustelemaan. Niin, mä ajattelin nyt, kun susta on tehty hirveän paljon haastatteluja ja TV:ssä sua haastateltu lehdissä ja muissa, niin mä haluaisin niinku keskustella sun kanssa nyt sellaisista asioista, mitkä mua henkilökohtaisesti kiinnostaa ja mitä mä kuvittelen, että mun katsojia kiinnostaa. Ja sitten siitä mennään eteenpäin. Ensimmäinen kysymys. Sä oot Suomessa yksi tunnetuin kehorakentaja, minun mielestä ja monen muunkin mielestä. Mutta sä oot myös tunnettu tuolla maailmalla, ulkomailla. Ja, niin mä haluaisin tietää, mikä sun mielestä tekee sen, että sä oot päässyt sinne maailmalle, kun taas muut ei ole päässyt samalle tasolle siellä kuin sinä. No siitä suosiosta, miksi on ehkä se suosituin kuitenkin ulkomailla, niin siinä voi olla se YouTube-videot varmaan osa syy, ja mä en tarkalleen tiedä miksi näin. Mutta se, miksi mä oon voinut ottaa matsia maailman huippujen kanssa tasaväkisesti, niin siinä tullaan aina siihen samaan asiaan, mitä mä painotan, että se omistautuminen. Ja mä en vähättele muiden tekemistä, niin ihmiset monesti käsittää väärin näitä asioita, mutta mä päätin 16-vuotiaana jo, mä pääsin ammattikoulusta. Tämä ammattikoulun aikana jo, että mä en tule elämässä tekemään muuta kuin kehorakennusta. Ja sen jälkeen mä tein kaikki ainoastaan yhtä asiaa silmällä pitää, että mä tulen isommaksi ja paremmaksi. Sulla ei ollut mitään plan B:tä? Ei, nimenomaan, että kaikki on ollut yhden kortin varassa ja sillä on mennyt. Silloin kun sä aloitit ja silloin kun sä tätä teit, niin kun sä olit kuitenkin niin omistautunut siihen, niin miten sä elätit itse silloin? No siinä vanhempi osuus oli iso totta kai, että mä asuin kotona, tietenkin silloin kun aloitin 16-vuotiaana. Ja kaikki, no mä sain työkkäriä, kun mä jäin ammattikoulusta pois, kaikki rahat mitä mulle tuli, niin meni harrastukseen. Mä en ajanut autokortteja esimerkiksi, mä en mennyt armeijaan. Onko sulla vieläkään autokortteja? On, mä ajan sen, olinko mä 28, kun mä ajoin, en mä muista mitään mä olin. Aika myöhällä iällä ajoin, mutta nyt on kortti. Mä ajoin, kun mä olin 30. Okei, aika lähellä. Niin, kaikki raha, mikä tuli, niin laitettiin tähän niin yhteen tavoitteeseen. Ja esimerkiksi armeijan kietin käymättä ihan sen takia, että pojat kertoi, että se laihtuu. Miten sä pääsit siitä pois? No itse asiassa mulla oli yksi tuttu lääkäri, oli Turussa. Ja me taidettiin hakia niin lykkäystä varmaan 3-4 kertaa. Ja aina sieltä tuli uudelleen, että nyt pitäisi lähteä. Sitten mä sanoin, että laitan nyt jotakin, että mun ei tarvitse mennä. Sitten mä en tiedä, mitä se koskaan mun mielestä on selville, mitä se laittoi sinne loppupeliin. Mutta sieltä sanottiin vaan, että ei ole asiaa tänne. Laitettiin, että ei ole asiaa. No suurin piirtein näin, että rauhaajan vapautus niin sanotusti. Mutta toisaalta nyt kun mä ajattelin lääkipäin, niin nyt mä haluaisin kevässä armeija. Meinasitko yrittää? Ei, mä valin varmaan otan. Mutta jos jollain kohdalla pääsisi, olisi ihan mukava päästä leikkimään aseilla ja muuta vastaan. Miksi kehorakennus? Mikä sulla silloin oli sellainen, että se oli se, mitä sä halusit tehdä? Kyllä mä oon miettinyt kuule monta kertaa, että miten ihmeessä mä ajaudun tähän touhuun. Tää on niin hullua. Aluksi mä kamppailuhommia harrastin. Eli, no paini oli se ensimmäinen niin vähän vakavampi homma. Joo. Ja sitten taekwondo tuli siinä ja jonkun verran jalkapalloa pelata, mutta enää niin yksilölajit ja kamppailuhommat oli alussa. Joo. Sitten se vaan lähti, mä reenasin taekwondoa ja punttia samalla yhtä samaan aikaan. Ja
tota, meillä oli semmoinen kilpailu kavereiden kanssa, kuka saa 100 kiloa ensimmäisenä penkistä. Mm. Mä sain sitten yhden taikuntareenin jälkeen sen uimahallilla. Sitten mä ajattelin, että mitä se olisi oikeasti reenaa tosissaan. Ja menin se oikealle salille, jossa olisi neuvoja kenties. Ja sitä voisi kehittää aika hyvin. Ja sitten mä näin Danny Barillan kuvan Black Belt-lehdessä yhden kehorakenteen kuvan. Ja se näytti musta niin mahtavalta ne lihakset. Niin, että jotenkin mulle tuli, että ihmisen täytyy näyttää tältä. Että siitä se niin kaikki lähti. Siitä se lähti. Voi että. Mitäs tota, mikä on niin kun, kun sä oot kuitenkin niin kun kaikkes siihen antanut, niin koetko sä, että sä olisit elämässä menettänyt jotain? Kun sä puhut monesti, että sä oot tehnyt uhrauksia ja sä oot niin kun vaan tehnyt tätä eteen niin kun töitä, niin koetko sä, että sä olisit menettänyt jotain? Kyllä siis pakko on luopua, jos olisi jotain haluaa. Mä sanon sen aina, että et mä voisi saada kaikkea. Mitä mä tosin menettänyt? No kyllähän sosiaalinen elämä on aika kapea, että tota, ensinnäkin mulla on ollut vain kaksi naista elämässä. No, onko se? Kuitenkin ollut 12 vuotta, Hanna-Kas vissiin 13 vuotta, mutta tota, että ei ole tarvinnut vaihtaa. Kun yksi on niinku lähtenyt tähän touhuun mukaan, niin mä pitänyt kyllä kynsiampain kiinni siitä, että ei moni katteli sitä touhuun. Ei varmasti voi sanoa. Et se nyt on yksi semmoinen. Sitten totta kai, jos mä olisin tehnyt töitä ja panostanut nämä rahat johonkin materiaan, niin olisihan mulla asuntoa ja autoa ja vaikka mitä. Mutta se oli sun valinta. Se oli mun valinta ja tota, nyt tehdään sitten bisnestä. Nyt tehdään bisnestä. Jos menisit ajasta taaksepäin, lähtisitkö uudestaan? No nyt mun täytyy sanoa, että en lähtisi tähän touhuun, koska... Ja se miksi mä sanon näin, niin on siksi, että tota, jos mä olisin saavuttanut mun tavoitteen, mitkä oli tosi korkealla, niin nämä kaikki uhraukset olisi ollut sen arvosta. Mutta tietenkään nyt tuntuu, että ne ei ole, kun mä en saavuttanut sitä. Että se on ihan luonnollista. Minä jälkiviisana tekisin... Tärkein käännekohta tota, oli silloin 94-93, minkä mä jättäisin tekemättä mun elämässä. Et se oli se yksi juttu, mitä mä tekisin. Mikä se on? Se on se huumekokeilu silloin. Okay. Et se, niinku, se söi multa ne kaikkein tärkeimmät vuodet silloin. Mitä sä kokeilit? Amfetamiinia. Oliko se kerran vai? Ei, niinku, meni sen jonkun aikaa toki, mutta se oli semmoista niinku, epäsäännöistä käyttöä, mutta se häiritti. Et silloin kun mä tein asiat, niin kun, että ei ollut mitään sotkemassa mun kehorakennushommaa, niin jokainen päivä oli täydellinen kehorakennuspäivä. Mutta aina kun siihen tulee joku ylimääräinen, niin se vie sulta aikaa. Tulee hukka vuosia niin sanotusti. Koetko sä, että se oli sit se syy? Mikä... Se on suurin syy, varmaan yksittäinen syy. Ja toinen, että mä olisin tarvinnut jonkun, niin kuin, mä olin kuitenkin niin nuori, kun ajatellaan, että mä olin 20-21. Mä olin asunut aina kotona, sitten mä lähden johonkin Helsinkiin. Niin mä olisin ehkä tarvinnut jonkun oikean mentori siihen, niin, joka olisi vetänyt mun oikeaan suuntaan. Niin aivan. Koska mä tein kaikki itse ja sit tota, siihen olisi tarvinnut vaan jonkun hyvän tyypin. Ehkä sekin olisi auttanut. Kyllähän sitä sanotaan, että virheiden kautta oppii, mutta tuossa lajissa se on vähän huono, että jos sä teet niitä virheitä, niin se yksikin virhe saattaa olla sellainen, joka pilaa sitten koko homman. Että jos siinä olisi ollut joku, niin... On, ja sitten tota, loukkaantumisia tuli sen jälkeen, että yksi loukkaantuminen saattaa lopettaa koko uraa. No niin. Mutta silti vaikka sä tiesit, että tämä laji on semmoinen, että se saattaa loppua yhtenä päivänä, niin sä et silti ikinä ajatellut, että sulla pitäisi olla joku varasuunnitelma, että jos se päivä tulee, sä ajattelet, että se ei tule sun kohdalla. Ei sitä mieti silloin tietenkään. Mutta kyllä eka loukkaantuminen se tuli, niin kyllä mä luulin, että elämä loppuu siihen. Se oli semmoinen ajatus. Mulla katkesi hauislihasta. Tota, mä olin valmistautumassa New Yorkin kisaa ja dietillä ja se tota, katkesi. Niin sitten mä tiedän, että tässä ei saa olla, niinku, siis tämä on semmoinen niinku laji, että sinulla näissä pitää visuaalinen, että pitää näyttää hyvältä. Ei saa olla niinku puutteita. Sitten kun lihas on poikki, niin tota, se aina vähän näkyy. Mutta hyvä sitä kädestä tuli, mutta sillä hetkellä se tuntui, että tässä oli niinku kaikki. Mitä sä silloin ajattelit, että mitä sä teet nyt tästä eteenpäin? Ei, mä voin ajatella mitään oikeastaan. Mä olin ihan, hukassa. Ihan siis tyhjä pää. Mutta äkkiä mä kuitenkin sitä kokoa itsensä ja ei muuta kuin leikkaukseen ja... Sitten kuntouttaa ja ei sitä toisaalta mennyt kuin 4 kuukautta, niin mä olin aika hyvässä iskussa sitten. Okay. Mutta se ei ollut koskaan tapahtunut niin iso loukkaantumista, se oli iso sokki. Mikä on sun kehorakennusuran niin kaikista mielenpainuvin kokemus? Kyllä se aina tulee mieleen se nuorten kisat, mitkä mä voin kotikaupungissa. Vaikka mä oon maailman huippuakin vastaan ottanut ja pärjännyt hyvin, kyllä se on se nuorten S-voitto. Niin kyllä se vaan on, joo. Että se 93, niin kyllä se oli, kaikki tutut oli siellä ja mä olin panostanut ihan jäätävästi siihenkin vuoteen. Tota.
Niin totta, kyllä iso kivi tippui sydämeltä, kun mä voitin sen. Siis onpa yllättynyt. Mä olisin ajatellut, että se olisi just, kun olin tuolla Ronni Kolmennin vieressä. Ei, tai... ei sekään tuntunut oikeastaan. Se oli taas niin uusi tilanne mulle silloin, kun mä en tiennyt edes, mitä mä näytin. Jälkeenpäin mä katsoin videota, että mä näytin aika hyvältä. Niin tota, ei sitä lavalla enää tiedä, koska tota, ne oli mulle sellaisia sarjakuvan haamoja silloin. Mm. Mä olin nähnyt vain niin kuin leisi, että ei tommosia voi olla olemassa. Mutta sitten kun mä näin pumppihuoneessa, niin katsoin, että onko ne oikeasti samoja kavereita, ei näin pahalta näytäkään. Mm. Sitten mä katsoin kuvia jälkeenpäin, että vau, se on ihan hyvin, että se pärjää. Mm. Mutta ei se tilanne ole vaan semmoinen, että ei siinä pysty olet niin väsynyt ja olet niin keskittynyt siihen tekemiseen. Niin, se mua harmittaa eläkeen. Mä sekin harmittaa, että mä en voinut fiilistellä siinä tilanteessa. Mä en tajunnut, kenen kanssa mä seisoin oikeasti lainapissa. Ihan siinä oli Ronja, siinä oli Dillet ja siinä oli Lee Priest, niin kuin Olympia 10 parasta. Kyllä. Ja mua vertaillaan kuitenkin niiden kanssa. Monesko sä silloin olit? Seitsemäs mä olin silloin. Nää on vaan niin fokus siihen touhuun, että ei... Olisi, nyt mä pääsin uudelleen kokemaan sen, niin kyllä mä niin kuin... Mutta sä tekisit eri lailla. Niin, senkin. Joo. Sä olit nyt vähän aika sitten tuolla itse asiassa ottamassa kuvia Ronnien ja näiden muiden kanssa, niin se muistui sulta. Kyllä, ja kyllä siellä silleen mukava palautit tullut kaikilta tämänkin hetken, kun nehän oli silloin aloittelijoita, kun mä tein tätä hommaa, kaikki nämä nykyiset huiput, niin ne on kuitenkin seurannut muraa, vaikka aika vähän musta on ollut tietoa siihen aikaan, kun ei ollut nettejä eikä mitä oli lehtijuttuja lähinnä. Niin kyllä se on niin tuntuu hyvältä. Se tuntuu oikeastaan parasta antia tälle mun koko uralle. Että ne on niin seurannut joku Flex Lewis, joka on 2020, Mr. Olympia ja kaikkea. Että ne on saanut motivaatiota omiin touhiin minusta. No siis toi on aivan mieletöntä, koska niin kuin, nyt jos, kun sä sanoit, että periaatteessa tuntuu siltä, että kun sä et saavuttanut sitä sun päätavoitetta, niin... Mutta toisaalta kun ajattelee, niin kyllähän toi on sitten aika iso saavutus, että sä oot pystynyt niin monen elämää motivoimaan ja tämmöistä. Joo, mutta meille urheilijoille se ykköspalkinto, se on meille se todistus, että me ollaan hyviä. Kyllä. Jos nää sanoo, että mä oon hyvä, tai joku sanoo, että mä oon hyvä ja oot huippu, niin se ei hirveästi merkitse, koska se on ainoastaan se todistus. Kyllä. Mä oon ollut hyvä, mulla on ykköspalkinto. Nyt se vähän lämmittää mieltä. No kyllä se aina vähän, totta kai. Aina se auttaa vähän näihin haavoihin. Mutta meillä pitää olla se konkreettinen niin tulos, että me ollaan hyviä meille itselle. Sä oot puhunut paljon tuosta dopingin käytöstä. Sulla on joskus ollut jotain vaaratilanteita näiden kanssa. On joo, kyllä niiden kanssa tulee. Ja on terveyden kanssa muutenkin ollut ongelmia. Sitten kuinka paljon laji, mä uskon itse, toki laji vaikuttaa siihen, koska varsinkin mitä mulle sattui, eli mun munuaiset niin lopetti toimimasta, ja mä sain siirrän näin sen, niin silloin nuorena mä ajattelin aina vaan maksaa itse, että mä seurasin maksa-arvoja ja kaikkea, mä kävin niin verikokeen, mutta en mä koskaan ajatellut munuaista, mutta nytkin näin taas jälkeen viisaana kerran. Jälleen kerran. Mä näin fiksu joskus nuorena. Niin sehän se on siellä vaaravyöhykkeellä se monua, niin just niin, on verenpaineet korkealla ja massa on, niin lihasmassa on ihan älytön ja syödään proteiinia ja tehdään kaikkea mahdollista hallaista monuaiselle. No nyt kun jos mennään siihen aikaan, kun sulle todettiin se, että sulla on monuaisessa vikaa ja pitää tehdä se siirrännäinen ja näin, niin mikä silloin oli fiilis? Oliko taas semmoinen, että nyt tämä oli tässä? Mä tiesin silloin, että se oli ajan kysymys vaan, milloin se mennä, ja oliko se kestää pitempään. Ja mä sitten ajattelin, että mä käyn vielä yhdet kisat. Mutta sitten mä olin dietillä ja se oli niin pitkällä se mun uusosikko. Kun mä ihmettelin silloin, kun mun DVD:tä kuvattiin, että kun asiat ei tapahdu, niin ne pitäisi tapahtua. Eli kun mä tiedän, että mä tunnen niin hyvin itse, että kun mä teen tiettyjä juttuja, niin tapahtuu rensi tiettyjä asioita. Mä kehityn ja tulee voimaa ja näin poispäin. Mitä ei tapahtunut? Ja mä ihmettelin, olin tosi väsynyt, mä nukkuin varmaan 20 tuntia päivässä joskus. Niin kuin, siis mä nukkuin koko ajan. Se, että mä jaksan salille mennä ja niin kuin, ihminen on semmoinen, että se jaksaa tehdä sen reenin, vaikka se olisi kuoleman kielessä suurin piirtein. Adrenalinin avulla, että nää pystyt kaikkeen aika mahdottomiinkin asioihin. Mutta sitten mä ajoin silloin sitä korttia itse asiassa joskus silloin. Silloin mulla otettiin verikokeet ja otettiin verenpaine ja verenpaine oli tosi korkea. Varmaan 220 kautta 160 jotakin semmoista. Mutta ei ole mitään oireita juurikaan, ei pääkipuja, ei huimausta, ei mitään. Mutta sitten se meni jatkotutkimuksiin onneksi ja sitten munuaisarvointi sanoi lääkäri vaan, että ei koskaan tämän ikäisenä nähnyt näin korkeita. Sitten se lähti, todettiin koepalat ja kaikkia. Kyllähän mä sitten, mitähän mä olisin ajatellut silloin, en mä oikein tiedä itsekään, mitä mä oikein ajattelin. Mutta siitä mä sitä olen taas kamppailut, että aina mun on pitänyt jotakin urheilua tehdä.
Niin sä olet kamppailija sen jälkeen? Joo. Mutta sen jälkeen sä vielä yritit kisoihin? Oli jo, siitä on nyt ei monta vuotta, kun mä olisin halunnut käydä vielä yhdet kisat. Ja se ensimmäinen yritys kaatuu, olisiko ollut 3 viikkoa, mä sain verenmyrkytyksen. Sanoiko sulle kukaan, että sä nyt Herra Jumala enää voi? Voi, mutta mä en tehnyt sitä niin sanottu typerillä tavalla. Eli kaikki proteiinit ja niinku aineet käyttö, niin ei se ollut missään ammattilaisessa niinku hommissa. Mä tietenkin itse tiedostan sen, että mä, niinku, joku ihminen menettää henkensä, mä saan siltä munua sen, että mä niin tyhmä, että mä niinku sitä pilasin tahallaan. Yritin tehdä sen viisaammalla tavalla, mutta tosiaan verenmyrkytys tuli silloin eka kerralla, mä olin 2 viikkoa sairaalassa, niin piti olla tiputuksessa, niin antibiootti, eikö siis tuo, oliko sitä antibioottia, taisi tiputtaa, niin 4 tunnin välein meni monta kertaa, koko ajan 4 tunnin välein ympäri vuorokauden, 2 viikkoa, että se varmasti lähtee sieltä. Se oli mikähän streptokokki aureus se olikaan, se on ihan kuolemaan johtava, vielä tänä päivänäkin tappaa ihmisiä se. Ja sitten toinen kerta oli mun hyvin... Ja oliko se tämän jälkeen se toinen Joo, kerta? Tämän jälkeen... Sulla on kova palo sinne. On, siis se on, siis sitä ei voi... Se on vähän vaikea selittää. Se miksi. Kyllä mä ymmärrän. Niin, mutta sitten mä taas yritin ja sitten mun taas oli muutama viikko kisa. Mulla ehkä elämäni parhaansa kunnossa. Joo. Siis niin kunnolta, niin painoahan mulla ei paljon ollut. Mulla on 10 kiloa yli enemmän, vähempi kuin mitä oli ammattilaisessa aikana. Mutta siis niin kunto oli tosi kova. Mutta sitten mun hyvinkin arvot oli taas matalat. Vähän liian matta, niin pitää olla 70, mulla olisi 30 tai jotakin vastaavaa. Mutta sitten niin ihan varotoimenpiteellä piti lopettaa, mutta ne on ollut edelleenkin matalat, eli ei se siitä sitten ole johtanutkaan. No, mutta sen jälkeen en ole yrittänyt. Sen et ole yrittänyt. Ja aiotko yrittää? Sitä kysytään. Tuolla on näitä yleisökysymyksiä. Mulla on varmaan se jää 50 kappaletta ja se on muutama, että minätkö vielä? Kyllä mulla on unelma elää, vaikka jotenkin jossakin. Olisiko ollut jossakin nettisivulla, että kyllä se unelma sitä yhdestä kisasta vielä on. Mikä se on? Niin, mutta mä en tiedä mikä kisa ja milloin se on, ei mitään hajua. Tällä hetkellä tämä oma business vie niin paljon aikaa, että tällä hetkellä ei mahdollisuus panostaa tähän niin paljon kuin mä haluaisin. Mutta kyllä se, en mä voi sanoa, että ei olisi koskaan. Nyt ei tule vastausta, että en nouse koskaan tavalla. Yes. Tuossa... Mikä tämä dokumentti? The Generation Iron, se elokuva. Niin siinä oli kysytty näiltä ammattilaisilta, että jos olisi tällainen ihmepilleri, joka takaa sulle kaikki sun arvokisavoitot, mitä sä haluat, ja pääsisit siihen kuntoon, missä haluat, mutta sulla olisi vain enää 5 vuotta elinaikaa. Olisitko ottanut sellaista? Minä? En ikinä. Että silloin niinä vuosina, kun sä päätit, että sä haluat sen mitalin ja se on that's it. Ei, mä oon aina sanonut, että mä oon niinku, ollut valmis uhraa lajille tosi paljon. Ja kaikki paitsi omaa henkiäni. Ja kaikki mä oon antanut sille. Mä oon antanut terveenkin, mutta siinä menee se raja. Että henkiä mä en antaisi tälle tolle. Että toki se on niinku vaikea tietää, milloin se henki lähtee ja näin pois. Mutta se on niinku se juttu, että en... ikinä suostuisi tuommoiseen. Ja mä uskon, että niin noihin on helppo silleen vastata urheilijan, että okei, mä antaisin, jos mä oon. Mutta sitten kun se tulee se kuolemahetki, niin mä oon 100% varma, että kaikki katuu sitä, jos ne olisi joskus tehnyt tuommoisen. Niin, että jos ne olisi ottanut sen, niin sitten kun tulisi se, niin ne olisi sillä, että oh my god, miksi? On, koska mä näin esimerkiksi Colemanin Ronia näki nyt tuolla, just tuolla Fibossa. Mä näin, kuin kipiä se oli. Mikä sillä on? Sillä on leikattu lonkka ja sillä on ollut kaikkea mahdollista. Niin sille, että jos ihminen ei pysty kunnolla istuun kautta olemaan, niin kuinka paljon se nauttii niistä olympiavoitosta sillä hetkellä? Niin, ei kyllä varmaan. Onkohan siltä kysytty sitä nyt? Ei. Jälkeenpäin, että no, niin. Mitäs nyt mentäisi niin. Ajassa taaksepäin? Niin. Mutta on sitä Roni sai niin paljon siltä, että varmaan se... jonkun verran sitä kärsiikin sen takia. Niin, mutta silleen, että jos se kipu on jatkuva ja niin kun, että pystyy elämään normaalia elämää, niin... Mutta ei sinä varmaan siinä tilanteessa silloin ajattele, ei. Koska silloin tämä laji on jotenkin semmoinen, että sulla on niin hirveä palo siihen, että sä tiedät riskit. On, kyllä, kyllä. Mutta ihminen on aina semmoinen, että sä ajattelet, että ei... Käy omalle kohdalle. Ei käy omalle kohdalle. Ei sitä edes ajattele. Niin kuin tossakinhan, kun puhutaan näistä niin kuin dopingista ja muista aineista, niin kuin sulla maksa, eikö munuainen, verenmyrkytys, niin onhan ne ollut
kuolemaa lähellä olevat tilanteita. Joo, joo. Ja se on tästä lajista johtuen, niin periaatteessa se pillerihan on niin sama asia, mutta tuossa taas se ei ole niin varmaa, että se ei käy. Konkreettista, ei, nimenomaan. Kyllä mä niin alkoin, mä en muista jossain vaiheessa, mutta silloin, kun olet epäröimä asioita, niin sitten se on sama lopettaa. Nuorena mä en koskaan, mutta kyllä jossain vaiheessa tuli, sanotaanko viimeisenä vuosina, niin en tiedä, kun taas vanhenee ja viisastuu. niin kyllä tuolla kun tulee ajatuksia asiat, että onko se oikeasti järkevää. Silleen, kyllä jossain vaiheessa tulee itselle tuli vaan mieleen. Ja silloin, silloin sä et pysty enää oikeastaan tekemään täysiläistä touhua. Aina tulee joku epävarmuustekijä siihen. Kyllä. Mikä olisi ollut sitten semmoinen ammatti, missä sä nyt näkisit, että sä olisit ollut, jos et sä olisit tätä tehnyt? Että kun mä en ole mitään muuta ikinä ajatellut. Mä uskon, että mä olisin ollut monessa urheilussa hyvä. Mä oon ollut monessa urheilussa hyvä. Mä ajattelin, että mä olisin alkanut pelaa jalkapalloa tai jääkiekkoa. Mä olisin varmaan paljon rikkaampi ja terveempi. No jääkiekossa joo, kyllä. Mutta jälkeenpäin taas. Jotain, mistä saisi rahaa oikeasti. Eikä tarvitsisi uhrata niin paljon niin terveyttä. Kyllä. Kun sitä, niin kun, mä oon monen vieraan kanssa tästä puhunut ja moni urheilija sanoo, että kun Suomessa ei niin kun saa, varsinkaan tässä lajissa, rahaa. Ei. Eikä monessa muussakaan urheilussa. Että no jääkiekko ja jalkapallo ehkä, mutta jääkiekkohan se ihan se on ykköslaji, ykköslaji täällä. Mutta muista ei. Ja sanotaan, että niin kun Suomessa olisi niin kun tosi paljon potentiaalisia niin kun, urheilijoita pärjää maailmalla, jos niitä tuettaisiin taloudellisesti. Kyllä. Muissa maissahan sitä tehdään. Oo, kyllä. Se on aika amatöörihammaa suuri osa lajeista Suomessa. Meinnätkö, että se ikinä muuttuisi täällä? Mun on vaikea sanoa tuo, mutta siis... Niin, ihmiset on pakko käydä töissä suurimman osaan, niin kyllähän se jo rajoittaa niin paljon sitä tekemistä. Pelkästään se työnteko, että se, jos näytän, että maailmalla, jos mennään johonkin näihin ihan... Mistä tulee näitä tosi nuoria, Kiina tai joku vastaava, niin okei, se on raakapeli siellä, mutta se on tuloksekasta. Onko se sitten oikein panna joku 10-7-vuotias tekemään jotakin, että se on sitten olympiavoittoja 12-vuotiaana? Ja... Niin. Mä en ole vähän tämä ääripäitä kyllä, niin. Siis joo, jostain ruvetaan niin kuin heti syntymästä asti niin. Suurin piirtein jalostamaan. Joo. Suurin piirtein valitaan, millä isot hyvä, ja sitten jalostetaan siitä voittajaksi. Joo, just näin. Mutta kyllä olisi hyvä, jos täällä vähän tuottaisiin. Olisi, kyllä se helpottaisi paljon. Varmasti tulisi niinku potentiaalia, on niinku hirveästi, että olisi menestyksekäs. Ja kisoissakin, jos saisi niinku edes pientä rahapalkintoa. Olisi saanut porkkana. Mä en tiedä, miten se on mahdollista antaa. Siinä on varmaan joku siinäkin, että se ei niinku ole ihan yksinkertainen juttu. Se voi sais. Olla. Sä oot joskus puhunut, että sun treenit. Että sä pelkäsit aina kyllä. sun treenejä, varsinkin jalkatreenejä. Joo, kyllä. Kerro, että miten, että jos sä pelkäät sitä, ensinnäkin miksi, ja miksi et jatkaa? No varmaan just se, että kun sulla se on siinä, palo. Joo, se siinä on raskaat. Mä oon ajatellut sitä nyt viime aikoina jopa sitä, että miten mä kestin sitä henkistä painetta niin kauan. Mm. Se on raskaus, se on ihan jäätävä se henkinen paine, mikä sulla on koko ajan. Niin kuin päivästä toiseen sä yrität niin kuin itseä, pyrit ylittämään. Se on mulle ihan niin kuin yksinkertainen syönti. Mm. Mä suurin piirtein näin syön ja sitten mun on pakko niin kuin välillä jopa melkein puklata siihen lautaselle, kun mä oon niin täynnä. Mä syön sen uudelleen. Älä! Niin kuin, siis, ootko tehnyt koskaan? Joo, joo. Tää lähti ihan ammattilaisesta. Anna, onko? On. Ei! Niin. Ja sit se syö senkin. No ei ja konkreettisesti, mutta melkein. Siis tulee niinku suu. Ja sit sen nielaset sen takaa. Niin, ja sitten kun aamulla heräät, nää tiet on ihan täynnä. Sun pitää jättää sama tehdä uudelleen päivästä, kuukaudesta, vuodesta toiseen. Mm. Et se on niinku, se on tosi kova. Just ne reenit. No jalkareeni on hyvä esimerkki. Joka on oikeasti vetänyt kovaa, niin tietää, mistä mä puhun. Se vie niinku fyysisesti ja henkisesti sulta niin kaiken. Mm. Ja sitten kun ajattelet, että sun pitää tehdä seuraavalla vielä kovempaa. Taas vielä kovempaa. Ja vielä joka kerta näin niinku vaatii itse niinku, niin silläkin seinää vasten. Koska mä en tinkinyt painosta eikä mistä. Et mulla jos tuntui vähän huonolta, niin mä tekin entistä kovempaa. Että jos niinku mä en
pystynyt antamaan periksi niin kuin missään. Mä en vaan pysty antamaan missään periksi. Mä näin joskus sun vetämän treenin. Se oli kyllä niin rajua katsottavaa, kun sä yritit sitä. Muistatko siellä seminaarissa sille yhdelle blondille tytölle sitä jalkatreeniä? Niin. Paulalle terveisiä. Paulalle terveisiä. Voi että se oli niin rajun näköistä, mutta... Se on niin brutaalia semmoista. On. Ja sitten kun sen pitää tehdä niin kuin aina uudelleen ja uudelleen ja uudelleen, niin se käy henkisesti tosi raskaaksi. Oh, mä voisin kuvitella. Mutta sä olit itse se, joka sä niin kuin vaadit itseltäsi. Joo. Että sulla ei ollut siinä vieressä kukaan, joka... Niin kuin, että toki mulla reenikaveri oli, joo, mutta me, silti sun pitää itse niin kuin osata mennä sen raja yli joka kerta. Ja se raja on tosi pitkällä, mitä me luullaan, että se on. Jos mä vedän konkreettisesti niin tämmöinen esimerkki, jos mä vedän jollekin reenin, niin mä väitän, että se tekee, jos se on tehnyt tosi kova reeni, niin se tekee 10-12 enemmän, jos mä vedän sen reeni sille. Joo, mä voin uskoa ton. Ja siis kyllä sen tietää, että aina kun sulla on siinä joku vetämässä, niin se saa sut astetta pidemmälle, koska mieli lopettaa aina. Ja sit sun pitää niin kuin oppia se tekemään myös itse. Kyllä, siinä oppii sen jälkeen niin kuin omassa reenissä sen tekemään astetta pidemmälle, kun tulee semmoinen, että okei, nyt mä lopettaisin, ei vittu, kyllä mulla tulee vielä. Mutta sussa, koska nythän PT:itä on paljon, on valmentajia, on personal trainereita ja vaikka mitä, ja siellä näkee salilla niitä vetämään. Sitten on sellainen, että no niin, hyvä, sinä on suurin piirtein puhelin kädessä, joo, jaksaa, painevajalle, joo. Tiedätkö tämmöisiä, että se niinku tulee, semmoisissa tilanteissa ne hokee sitä hyvää, kun toinen, jos suurin piirtein tee vielä mitään. Mutta sussa mä huomasin sen, että mua siis rupesi pelottaa, kun mä seisoin siinä vieressä ja katoin vaan, niin susta tuli se niin kuin aidosti. Se niin kuin näki, että sä oot itse tehnyt sen, sä oot kokenut sen, sä tiedät, miltä se tuntuu ja sä tiedät just niin kuin oikeassa. Että se oli semmoista niin kuin aitaa. Ja mitenhän mä nyt sen niin kuin sanoisin? Mä oon miettinyt, että vitsit, että mä haluaisin ehkä Markolle. Me ollaan puhuttu tästä valmennuksestakin, että jos mä tulisin niin kuin valmennukseen, mutta sitten mä vaan pelottaa. Mutta sitten Arttu sanoi mulle, että haluatko sä mennä jollekin semmoiselle, joka on siinä hyvä, vai haluatko sä oikeasti saada niitä tuloksia? Mä että haluan, mutta siinä on just semmoinen niin kuin pelko. Ja vähän lämmittää mieltä, kun sä sanoit, että sua pelotti aina. Että se on niinku sitten... Mutta se on terve, se on niin ihan hyväksi se pelko, mutta silloin se joskus se käy vaan niinku, se on tosi raskasta, mutta sitä on, jotenkin sitä vaan niinku oppi käsittelee sitten kuitenkin. Ja mä oon monesti verrannut pitää, että mä en vaihtais jalkareiden jälkeistä fiilistä lottovoittoonkaan. Okei, se on aika kärissä, mutta se on niin hyvä se olo, kun nää selviät sitä taas. Mutta se olo kestää, jos mulla on 5 päivän välein jalkareeni, se kestää 3 päivää ja 2 päivää, niin reeniä mä alan jo oksentelemaan suurin piirtein, mä jännittää niin paljon, nyt oksentelen, mutta siitä mä en voi keskittyä mihinkään, niin kuin mä en pysty puhumaan eikä mitään, mä en pysty keskittyä mihinkään, mä mietin vaan sitä asiaa silloin. Voi Hanna Raukka, mitä se tekee ne jalkapäivien edeltävät päivät. Mutta nykyään se on paljon rennompaa. Että no niin. Toki niin kuin Hanna mulle toitottaa joka päivä, että miksi sitä pitää vieläkin tehdä näin kovasti. Sun pitäisi niin kuin osata jo vähän löysätä. Mä en vaan niin kuin pysty tekemään sitä silleen harrastuksena. Et mä elän edelleenkin. Mä elän niin kuin ammattiurheilija, eli mä syön, mä nukun päiväunet, mä nukun yöunet, mä reenaan. Ja niihin ei pysty vaikuttamaan mikään maailmassa. Se on kyllä niin kuin... Että niin kuin kaikille näille kahdelle tyttökaverikin alussa tehdään heti selväksi se, mitkä on niin kuin tärkeitä asioita. Muuten mä oon ihan... Muuten sä oot... Kai mä oon ihan hyvä mies, kun on pitkään katelampaa, mutta mutta ne on semmoisia mulle tärkeitä asioita ja ne tiedostaa sen, että niin kuin, jos mulla on päiväunet, niin sitten on niin kuin hiljaa. Ja jos on syöntiaika, niin silloin syvään. Ja näin poispäin. Toki se vaatii kumppanilta ihan hirveästi. Joo, se vaatii, mutta kyllä silloin, jos niinku tietää sen, mihin lähtee, niin se on tavallaan sun työ. Niin jos toinen lähtee töihin kaupan kassalle tai vastaavaan, niin että säkä voisi sanoa, että hei. Kyllä, just näin. Elä lähe, kun mä haluaisin olla sun kanssa. Niin, näitä elokuvia. Niin, että se voi ajatella niin kuin monelta kantilta, mutta... Mut yksi tärkeimmistä on niin kuin semmoinen ymmärtävä kumppani, että ilman sitä, niin eihän sitä vaan tulisi mitään. Ei varmasti. Teillä on tämä fitness-yritys. Mikä se oli?
Build Up Finland on se valmennushomma ja sitten M-Nutrition ja Supermas Nutrition on meidän ravinnemerkit. Eli meillä on siinä kolme omista ja Vasaran Kari, minä ja Anssi. Joo. Toki vaimollakin taitaa joku osakin olla. Mutta... No toi varmaan niin kuin tuli luonnostaan toi lisäravinnehomma, se on varmaan semmoinen, mihin sä oot halunnut sitten. No se on ollut samoin kuin tuo valmennus ja tuo lisäravinnehomma, ne on ollut sille mielessä. Varsinkin tuo lisäravinnehomma mua kiinnostaa tosi paljon, koska mä haluan sen vie, niin kuin mä oon yrittänyt vie kaikki asiat uudelle levelille, joo, niin mä haluan vie myös lisäravinteet, ettei se ole sitä samaa eroa eri purkissa. Joo. Vaan että se on jotakin ekstra aina. Mikä teillä on sitten semmoinen, niin kuin mikä... niin kuin eroaa muista. No jos mun tuotesarjasta puhutaan, niin kaikki tuotteet eroaa niin kuin kaikista, ne on niin kuin kattavampi sisältö kuin missään muussa vastaavassa tuotteessa maailmassa. Joo. Ei niin kuin miltään firmalta niin kattavaa sisältöä tuotteessa. Okay. Ja se on se idea, mikä me pidetään tässä Supermassassa. Ja sitten taas M-Nutrition, mikä Dismanin Nutrition, joka muuttuu M-Nutritioniksi. Nyt Expossa lanseerataan uudestaan se koko sarja. Niin siinä on sitten paljon perustuotteita. Joo. Niin kuin just perusprotskut ja kaikki tämmöiset vitamiinit sun muut. Joo. Kauan kesti tämän niin kuin noiden tekemisessä? Tai että siitä kun lähdettiin suunnittelemaan nyt, että ne on kauan hyllyllä? Vuosi mulla meni siitä. Vuosi? Vähän yli vuosi. Tai suurin piirtein vuosi, joo. No se ei kyllä paljon. On. Silleen. On. Se on ja mä oon siinäkin niin perfektionisti. Ja sitten nämä raha-ihmiset, jotka pitää huolta taloudesta, niin joo, niiden kanssa väännettiin, kun mä olisin halunnut kaikkea mahdollista sinne tietenkin. Mutta sitten tietenkin on kipuraja ihmisillä maksaa tuotteesta, vaikka se olisi kuin hyvä, niin ne ei ole valmiita maksaa siitä tarpeeksi. No niin. Muistatko postasit Facebookissa sen Arnold Schwarzeneggerin videon tai tekstin siitä, että miltä nykyajan kehonrakentajat näyttää? Joo. Sen niiden keskivartalon mahaa, että ennen oli se, että haettiin sitä mallia. Kyllä. Kapea vyötärö. Edelleenkin sitä haetaan. Joo, edelleen haetaan, mutta mitä mieltä sä oot nyt tuosta, kun sä laitoit siihen, että samaa mieltä. On joo. Niin. Mä en tykkää itse, sanotaanko, Georgans oli parhaimmillaan mun mielestä 90-luvulla. Sanotaanko Flex Feeder, Kevin Levrone ja Roni parhaimmillaan. Silloin kun oli kuitenkin aika huikeat massat, mutta edelleen oli pysynyt se vatta kontrollissa. Mitä sä luulet, mikä siihen nyt sitten johtuu, että nyt ne on sellaisia? No kyllähän siinä tullaan taas tähän osittain tähän ainehommaan. Tietyt aineet aiheuttaa sitä ja sitä kautta. Mutta mikä muu sitten, onhan siellä edelleenkin hyviäkin vartaloita, tai siis jotka kontrolloi vahaa. Mutta sitten kun syödään paljon ja tietyt aineet, niin kyllä se vaan vaikuttaa sinne alueelle. Mutta kyllä mä tykkään niin jo entisajan kehorakennusta tosi paljon. Ja niin tämä päivästä sanotaanko Dexter Jacksoni tai joku vastaava, niin on hienon näköistä. Mikä nyt on muuttunut sitten niin paljon niistä ajoista tähän päivään? Siellähän on kaikenlaista me, uutta tullut niin kemiassa kuin muuallakin. Mikä se loppupelissä on se juttu, niin vaikea sanoa. Kun on silloinkin käytetty kaikkia ja... Ei kuitenkaan ollut tuon näköistä niin paljon kuin tällä hetkellä on. Tietotaito on niin. Ja se älytön massan ihailu, sitten yritetään isommaksi. Se ei vaan kaikille, kaikki ei pysty kantaa. On, niin kuin jokainen meistä pystyy kantamaan tietyn määrän lihasta. Niin ja eikö se voisi mennä niin, että ei se tarvi aina se isoin voittaa, ei. Vaan se, jolla on paras... Ennenhän se olikin silleen, kun ei ollut kahta sarjaa esimerkiksi, oli niin kuin kaikki samassa. Niin siellähän pärjäsi niin Labradat, Muhammad Makkavit, kaikki tuommoiset, jotka painoivat suurin piirtein 80 kiloa. Ne oli olympiassa kakkosia, mutta nykyään, kun on kaksi sarjaa, niin mä veikkaan, että se niin kuin vaikuttaa jopa tuomareiden ajattelutapaan, kun on kaksi eri sarjaa. Ja ajatellaan, että se pieni kaveri ei voi enää pärjätä jostain syystä niin kuin siellä isompien. Mutta tosiasiakin on myös se, että jos on 180-senttinen kaveri tai 160-senttinen ja kummallakin on kaikki kohdallaan, niin onhan se isompi näyttävä. On, joo. Ei siitä, se pienempi vaan jää jalakoihin. Niin, se kyllä, kun se vaan on niin kuin niin. Semmoisen mahtavan niin, näköinen. Kyllä, kyllä, se on vaan hyvän paremman näköinen. Semmosta. Kysytäänkö pari yleisökysymystä täällä? Kysytään, joo. Täällä, niin vaan pystytään, niin otetaan. Mikä on vienyt nettivalmennuksen saralle? Minut. Kyllä. Raha. No, totta kai me kaikki ajatellaan rahaa. Niin. Varsinkin nyt, silloin kun mä harrastin, mä en ajatellut rahaa ollenkaan. Muutenhan mä näin köyhän oiskaan. Mä olisin ajatellut rahaa, mä olisin tehnyt paljon muutakin.
Mutta toki raha ja se, että nämä pystyt silloin valmentamaan niinku ympäri Suomea. Joo. Ei se muuten onnistu. Nee. Ja se onnistuu aika hyvin nettivalmennuksessa. Toki aina paremmin pääsee, niinku, mitä usein pääsee näkemään, mutta myös kuvien perusteella pystyy tekemään sen. Ja niinku netin välityksellä se on ihan hyvä apuväline, että pystyy valmentamaan etelästä ja joka puolelta Suomea. Kyllä. Sitten katsotaan seuraava kysymys. Jere Karhunen kysyy, että kuka on Suomen seuraava pro-bodari tai lupaavin ehdokas? Mä viimeksi vastasin Mikan Sohvalasiin, että se menee näihin pieniin kavereihin, eli Nyyssölä kautta Heinäsen Markus, mutta nyt meidän tiimiin tuli yksi erittäin potentiaalinen kaveri, joka voitti keväällä kisat, eli Arturi Kallio. Okay. Oli hienon näköinen, paino 116 kiloa, on pitkä, aha, iso, hienon näköinen kaveri. Et kyllä nyt Arturi näytti semmoista potentiaalia, että niin kuin oli mukava istua katsomassa, että vau, wow, nyt näyttää kehorakentajalle. Okay. Kyllä siinä Arturi on yksi ja erittäin mukava persona vielä kaiken lisäksi, niin kyllä se siinä linjassa varmaan on. Ja sitten on paljon hyviä, niin kuin Vileniuksen Peetteri ja Kujalan Kille. Mutta tänä päivänä se kortin, niin kuin, kysy ammattilaiseksi pääsyä. Joo, että kuka olisi seuraava pro-kortin saaja ja sitten lupaavin ehdokas. Joo, eli tällä hetkellä se pro-kortin saaminen on niin paljon vaikeampaa kuin meidän aikana. Että meidän aikana KP esimerkiksi suositteli sitä ja sitten ne niin kuin arvioi, onko potentiaali. Sen sai silleen, että nyt pitikö peräti voittaa arvokisat tai sitten olla ainakin niin kuin mitallilla tai jotakin. Se on, niin kuin... Ja mun mielestä piti niin kuin voittaa ja sitten ainakin niin kuin olla edustanut muutaman kerran. Niin kuin. Joo, että se on niin kuin tosi, tosi kovan työn takana tällä hetkellä pojilla se kortisaanti. Kyllä se, joka seuraavaksi sen nappaa niin kuin kisaamalla, niin kyllä hattua nostan. Hyvä. Täällä on siis, niin kuin sanoin, suurin osa kysymyksistä, että koska on seuraavan kerran lavalla. Mutta kysytään vielä viimeinen kysymys, DT Liimatainen. Mitä Marko kokee uhranneensa lajille menestyksen puolesta ja mikä niistä uhrauksista on vaikein? Siitä vähän puhuttiin, mutta et mikä niistä oli vaikein? No oli, välillähän se tuli mieleen, sanotaan, että kun täytti 18 esimerkiksi, olisi päässyt baariin. Kaikki tutut meni baariin. Kyllä sitä joskus, kun mä makasin sängyssä ja mietin seuraavan päivän reenejä ja mietin, olisiko joku ohjelma paremmin, että mä olisin enemmän lihastaa, voisinko mä syödä paremmin, voisinko mä tehdä paremmin, niin kyllä se joskus kävi mielessä, että olisi mukava käydä ulkona. Mites nyt? Nythän pääsisit. Nyt mä... se ei välillä tuntu. Mutta mä sitten ajattelin se aina silleen, mä sain myös voimaa siitä, kun mä kuulin, että joku... Sanotaanko kilpakumppani tai joku, mä luin jostain tai kuulin, että ne viettää pikkujoulussa tai jotakin, niin mä ajattelin, että jees, siellä ne kuluttaa energiaa, että mä menen vaan reenaa aamulla, vaan saa hirveästi voimaa siitä. On siis se on kyllä niin, mikä se on suomeksi committed, että sä olit niin päättäväinen ja niin omistautunut sillä, että ei varmaan dedication, ja se on. Niin, dedication. No mutta, toivottavasti tässä tuli kaikille paljon mielenkiintoista asiaa ja... Onko terveisiä lähettää katsojille? Kaikille Postlandin katsojille erittäin hyvää kesää. Ja ei muuta. Tämä on hieno konsepti, mitä Alona tekee. Olen kovia vieraita saanut tänne. Oli mukava päästä tänne, että pääsi itsekin juttelemaan. Ja kiitoksia. Meillä oli vielä se arvonta. Ai niin, se arvonta. Hyvä. Kato, kun mä en muista. No niin, elikkäs. Nyt saat sanoa numeron. Mikä on sun lempinumero? 5. Sitäkään en tiedä miksi, mutta se on ollut aina. Eli nyt me sitten katsotaan, että ensimmäisestä kommentista alaspäin 5. on sitten voittaja. Katsotaan, kuka sen voittaa. Teillä oli joku uusi tuote tullut, vai? Tulee tuohon mun sarjaan, tulee stimulanttivapaa PV, oli ennen reenialivat tuote, tästä erittäin suosittu. Tuo Promiili saa uusia makuja. Nyt ihan pari viikon sisään. Okay. Ja ennen syksyähän tuo mun sarjaa tulee 5 uutta tuotetta varmaan. Ja tosiaan tuo M-Nutritioni tulee ties kuin paljon. Kaikki sitten messuilla tulkaa käymään osastolla. Mäpä kysyn sulta vielä yhden kysymyksen. Mikä on, tää on semmoinen, mitä
Charles Poliquin sanoi, että jos haluaa saada joltain ammattilaiselta mahdollisimman paljon tietoa tunnin aikana, niin kysyä, että mitkä on kaksi tärkeintä asiaa, mitä olet oppinut viimeisen vuoden aikana. Ja toinen, minkä mä nyt kysyn sit sulta, että mikä on sellainen asia, mitä sä tiedät, mitä muut ei tiedä, mutta sä haluaisit muiden tietävän? Tuli niin vaikea kysymys. Siis, mitä mä tiedän, mitä muut ei tiedä. Mä haluaisin niiden tietävän. Mun tarvii hetken miettiä. Mieti vaan, mä sanon sillä välin, kuka on voittaja. Lasketaan, mieti sä sitä siellä. 3, 4, 5. Saara Järvinen on voittaja. Onneksi olkoon, Saara. Onneksi olkoon. Sulle lähtee Supermassa Savolaisen lisäravinnepaketti. Kyllä. Mitä minä tiedän? Se on, mulla se on tuolla sanotaanko sydämessä se asia. Et mun on vaikea sitä pukia sanoiksi. Se on kokemuksessa. Joo. Eli mä toivoisin joskus, että mä voisin vielä jonkun ryhmän. Sanotaan, mä oon miettinyt tätä vähän tätä asiaa. Vaikka viisi henkiä. Sanotaan johonkin ulkomaille reenille, eli tai vaikka pajulahtaa ihan mihin vaan, missä me vaan tehtäisiin sitä asiaa puoli vuotta, mitä mä oon tehnyt. Niin sä haluaisit niille sen niin, kokemuksen. Niin, että mitä se vaatii oikeasti se, niin kuin se omistautuminen. Että se, niin kuin silloin kun annetaan kaikki me yhteen asiaan, niin mä veikkaan, että ne tulokset ne olisi huikeita, vaikka olisi kuin lahjaton kaveri. Se on semmoinen, minkä mä tähän nyt heittäisin. Okay. Toi olisi kyllä hyvä tehdä joku päivä. Siitä taas hyvän TV-sarjakin. Kyllä, tosi kanava. TV. Niin. Mä voin tulla sinne suojaksi. Mä voisin olla hostaja. Kyllä. Mut jes, nyt me lopetellaan. Kiitoksia mä vielä niin kerran. Lyhyitä. Kiitos. On. Mitä me ollaan puhuttu täällä jo 45 minuuttia okay. kohta. Onhan tässä nyt ollut vaikka kuinka pitkään. Täällä alkaa kohta reenit, meidät ajetaan pihalle. Mut jes, kiitos. Muistakaa käydä tykkäämässä Facebook-sivusta. Ja tilaamassa YouTube-kanava Poseland Official. Sitten sut löytää Marko Savolainen. Ja Instagramista löytää ja Facebookista ja Fit Club Finland. Niin, ja mistä tuotteita tilataan? Tuotteita löytyy manninen.infosta ja www.supermassnutrition.com. Sieltä löytyy myös tuotetiedot sieltä. Yes. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Hei hei.